Valmiina! Tulin voittamaan, en anna mikään seisoo tiellä. Yippee-ki-yay, hei, hei! Sä tsiikaat voittajaa. Tulin voittamaan, en anna mikään seisoo tiellä. Yippee-ki-yay, hei, hei! Sä tsiikaat voittajaa. Tässä on jotain, mitä ei luusereiden kanssa kotiin. Tulee jakka 50 vielä punnera. Kaksi, kolme, 4. Ohto perkele! 5, 6, 9 vähintään. Hyvä. Onnäkis pittu! Aikas kirjoilla. Hyvä minä! Se on sun unelmoimaan elämääni, vaan elän unelmaani. Tän saavuttaminen on aina ollut mulle maali.